Suomen vanhin Ford-liike Levonrannan Ford Store on saanut kunnian esitellä täyssähköisen Ford Mustang Mach-E:n ensimmäisenä suomalaisille. Valitettavasti koeajolle ei vielä päästy, mutta onneksi edes kamera pääsi mukaan pikku parkkipaikka pyrähdyksille. Oman ja monen muun Ford-harrastajan epäuskoiset ensireaktiot oli Mustang Mach-E-nimestä, että miksi ihmeessä Fordin piti sotkea perinteinen Mustang-brändi uuteen sähköautoon, joka on vielä kaiken lisäksi viisiovinen kaupunkimaasturi. Ford on jo varannut Model E-mallinimen itselleen, mikä olisi voinut olla uusi tuore mallinimi tai sitten vaikka pelkkä Mach-E. Pelkkääkö Ford sähköfokuksen kaltaista floppia niin paljon, ettei uskalla käyttää Ford-brändiä sähköautoihin? Vai onko Mustang-nimen käyttö ainoa tapa saada punaniskaiset Ford-asiakkaat kokeilemaan sähköautoa? Vai onko Mustang-brändi ainoa vahvuus, mitä Fordilla on enää jäljellä ja kaikki on nyt yhden kortin varassa? Vai onko Mustang-brändillä tarkoitus houkutella aivan uusia asiakkaita, joille edelliset Mustangit ovat olleet liian kalliita ja epäkäytännöllisiä? Aika näyttää, oliko Mustang-brändin käyttö loistava neroleimaus vai täysi floppi. Joka tapauksessa se oli Fordin johdolta rohkea veto. Pelottavan rohkea veto. Sukelletaanpa ensin tarkemmin auton spekseihin, jotka tässä Mustangissa on kyllä kaikin puolin terveellä pohjalla. Akkukoko on amerikkalaisen tyyliin reilun puoleinen 68-88 kilowattituntia, mikä tarkoittaa 400-540 kilometrin toimintasädettä. Korimalli on SUV-kaupunkimaasturi 5 ovella. Teho on parhaimmillaan 294 hevosvoimaa ja myöhemmin tulevassa GT-mallissa vieläkin enemmän. Tavaratila on reilut 400 litraa plus 81 litraa etutavaratilaa. Vetokoukku, jolla voi vetää vaikka pientä poni- tai venetraileria. Hinnat alkaa 50 000 euroa. On the air -ohjelmistopäivityksillä luvataan auton paranevan vanhetessaan. Tarjolla on sekä takaveto että neliveto. Näillä leveillä eväillä Ford aikoo aloittaa Fordistien pitkän käännytystyön sähköautoihin. Infotainment on sopivan oloinen paketti, näyttö on reilun kokoinen 15 tuumaa, toiminta on sulavaa, tarkkuus hyvä ja valikot selkeät ja kaikki on suomeksi. Navigaattori löytää hyvin paikat ja osaa opastaa välilatauspisteet pidemmillekin retkille. Fyysinen volumesäädin näytön alareunassa on periaatteessa hyvä idea, mutta toteutus ainakin näissä protoissa oli halvan ja heppoisen oloinen. Ratin takana on selkeä suorakaiteen muotoinen 10 tuuman nopeusnäyttö, jonka takana näkyy selvästi Mustangin voimakkaat keulan muodot. Penkit on amerikkalaisen sohvamainen esitys, sivuttaistukea on huonosti ja vegaaninahka näyttää hieman nuhujuiselta näissä esittelyautoissa. Takapenkin istuinkorkeus on matala, joten pidemmät puutsijalkaiset takapenkkiläiset istuvat pelkkien pakaroiden varassa, ja Stetsonit hipoo kattoa, vaikka sitä on kikkailtu muutama sentti ylemmäs linjakkaan kylkiprofiilin kärsimättä. Sisätiloista on vaikea löytää mitään Mustangiin viittaavaa, paitsi jos ratin logoa ei lasketa mukaan. Tilaa etu- ja takapenkillä on muuten ihan riittävästi, mutta ei mitenkään ylenpalttisesti. Ovenkahvat on omintakeiset, tai niitä ei ole oikeastaan ollenkaan. Etuovien ikkunankarmissa on pieni hipaisukytkin, jolla ovi pompsahtaa auki, ja erikoisesta kahden sormen sormikoukusta vedetään ovi auki. Takaovessa on vain hipaisukytkin, ja ovi on avattava tunkemalla sormet oven väliin. Etuovissa on lisäksi 80-luvun tyyliin numeropainikkeet, joilla oven saa auki, jos on hukannut sekä avaimet että avaimeksi kootun puhelimen. Hipaisukytkimet toimivat varmasti Texasissa, mutta kuinka Rovaniemellä tammikuisena pakkasaamuna avaa takaoven, jos oven tiivisteet on jäässä. Pyöränkaaret, helmat ja oven alareunat on kaukaa viisaasti rakennettu iskun kestävästä muovista, joten kiven iskemistä pyörälinjalla ei tarvitse huolehtia.
Tavaratila on hyvän kokoinen ja muotoinen, tosin viisto takalasi syö käyttökelpoista korkeutta. Takapenkit kääntyy 40-60 suhteessa, joten sisälle saa mahtumaan vaikka muutaman heinäpaalin. Mac E:ssä on esimerkillinen frankki eli etutavaratila. Tilavuutta on lähes 100 litraa ja tilanjakajilla käyttökelpoisuus paranee. Ja lisäksi pohjassa on vielä tyhjennysreikä, joten keskiläinen tyyliin frankkia voi käyttää kylmälaukkuna ja täyttää sen jäillä Budweiserilla ja kuolleilla eläimillä. Laatuvaikutelma tässä Meksikossa valmistetussa American Fordissa on hyvin amerikkalainen. Korin saumoissa on pientä sanottavaa ja toisen esittelyauton ovi ei aivan saumattomasti istu koriin. Toivottavasti nämä ovat vain esittelyautojen ominaisuuksia. Oma mielipiteeni Ford-harrastajana on, että tämän Fordin ensimmäisen täyssähköauton brändäys on aivan liian amerikkalainen ja olisi pitänyt tehdä enemmän yleismaailmalliseksi tai jopa eurooppalaiseksi. Sanon nyt vain esimerkkinä, että Ford Capri Mach E olisi ollut huomattavasti sopivampi nostalgianimi tälle autolle. Se vaatisi kyllä etupuskurin ja takavalojen eurooppalaisempaa, tyylikkäämpää muotoilua. Mutta kuten sanottu, tekniset speksit tässä autossa on aivan täydellisesti kohdallaan meille keskiverto suomalaisille. Aika näyttää, tekeekö nimi tästä Mustang Mach E:stä oikean Mustangin vai pelkän ruunan. Olen ensitutustumisen jälkeen edelleen sitä mieltä, että yltiöamerikkalaisen muskelia höyryävän Mustang-brändin käyttö ei ole vielä koeistumisen jälkeen perusteltua. Toivottavasti ensi keväänä poniauton ratsaille nouseminen antaa sitä vapauden, ajamisen ilon ja voiman tunnetta, mitä Mustang nimi vaatii. Ja hei, älä usko minun mielipiteitäni, vaan muodosta oma mielipiteesi sähkö Mustangista ja kerro se tohon alle kommenttikenttään. Ja muista tilata kanava, lisää sähköautoja Ford-videoita on tulossa.